Tervetuloa taas seuraamaan ihmeellistä peliä nimeltä Hatred. Ja tuota noin, jäimmeköhän se sitten level 5, jos en ihan väärin muista. Taisi se level 5 olla, jos se ensimmäinen oli se kaupunki, joku kylä, mikä olikaan. Sitten oli tää viemäristö ja sen jälkeen sitten taas ihmekylä ja sitten tuli juna. Ja sitten päästiin junasta pois, niin tää on sitten 5. Saa nähdä, mitä, kuinka vaikea tämä on. Ei tää varmaan kauhean, mutta ei sitä tiedä. Tuota noin. Mikään tehtävä? Blow up the gas station, eliminate hotel quests. Side quests. Gas station. Taas näitä ihmemusiikkeja, jotka ei se ole musiikkia. Voisi jatkossa jättää pois näin kokonaan nää musiikkivolumen. Koska ei sieltä koskaan tuu mitään järkevää. Olisikohan tuolla sitten gas station vai mikähän tuolla mahtaa olla? Tonne pääsee näemmä. Mä en tiedä missä pääsee kaupungin oikeastaan on, mutta tuolla on, joo, siellä näyttäisi olevan bensa-asema. Olen ihan väärin nää. Otas pistooli. Ei kai täällä nyt ketään tyyppi tuu heti kimppuun. Eikö täällähän se kaupunki onkin, se on täällä suunnassa. Elikkä juna pysähtyi aikaisemmin mitä piti. Ai niin. Veturin kuljettaja kuoli. Jahas, kyllä täällä heti ammutaan. On kaikilla aseet jo. Tää hemmettiä. Kaikki laseet, jumaliunta. Sä kuole vai? Kestäviä ainakin on. Mitä hemmettiä? Mä vaikka kuinka paljon ammuin sitä. Nyt se kuoli. Tulisit siihen. Heti ammutaan, kun tänne tulee. Uskovatonta. Mitä mä oon teille tehnyt? Mä en auta teitä. Paitsi jos tää on auttamista, niin sitten. Joo. Eli tää piti räjäyttää vai? Jaa. Mitä mä tein? En mä räjäyttänyt mitään. No anyways. No ei sillä ole merkitystä. Se räjähti, se riittää. Mitä mä mahdoin tehdä? Anyways. Jatketaan matkaa. Melkoinen posahdus. Sitten tuolla on, mikä sitten yksi sivukuesti, eliminate model questi, tällä pitää tapaa ihmisiä näemmä 80, tai no 80 niitä alun perin oli. Tuolla on varmasti hotelli. Mennään sinne, ja täällä on poliisikin näemmä. Joo, saapunut, katsoma minua. Ja olen niin vaarallinen. Mikä teitä vaivaa? Jees, jees. Pois tieltä. Ja ovi. Siinä meni hienosti. Ei täältä pääsekään ulos. Mitä hemmettiä? No tänne päin sit. Eiks täällä ole missään tämmöstä? Niinku? Ei pääse takakautta pois vaan. Vai? On kyllä vessaa. On vessaa tai suihkutiloja, pesutiloja, mitä nyt onkaan. Damn. Jahas siellä. Sorry, man. Eliminate model quests. Eihän mä tehny mitään. Alright. Mä katsoin, että oli sakset kädessä. Näytti ihan saksilta. Mä ajattelin, että leikkaamaan hiuksia vai? Alright. Ja nyt on toi päätehtävä sitten. Elikkäs. Otetaas hauli. Ei. Kumpi pitäis ottaa? Mä otan tän mieluummin. Ei sitä tiedä mikä seuraava tehtävä on. Tai ehkä mä tapan pistolilla vaan. Varmistetaan, että kaikki kuolee. Saaks tosta muuten... Kaupunki on varmaan täällä päin. Sieltä mä äsken tulinkin. Mä oon menossa ihan väärään suuntaan.
Nyt niitä ihmisiä tarvittais vaan. Kyllä niitä jostain tulee. Siinä. All right. Aina ladataan, kun ei ole ihmistä näköpiirissä. Sorry. Damn, eikö kadatko? Pois tieltä. Superhan on ne ovet. Eikö kyllä niistä ei niitä tarvitse telottaa edes näemme. Vai tarviiko? Joo, ei niitä tarvitse telottaa. Riittää, että ne kaatuu. Koska ne kuolee joka tapauksessa. Oh shit! Siinäkin oli tommonen, en mä huomannu. Älä juokse! Miksi te lähditte pakoon? Minä en ole tehnyt mitään pahaa! Pysähtykää! Tämä on käsky! Die, bitch! Seis! Sinulla on jotain, mikä kuuluu minulle. Nimittäin henki! Miltäs tuntui? Stop! Oh, dead meat! Yes, yes! Here I am! Kuulenko ääniä? Pysähdy! Onpas kaunista. Kuka huutaa? Sinäkö? Kyllä, sinä. Loppuu panokset. Pitäis kyllä vähän etsiä panoksia. Ilmeisesti. Mistä niitä panoksia sitten saa? Pistoolista ainakin loppuu kudit. Ennen aikojansa. Jos mä vaan telottelen niitä, niin mun ei ole panoksia ollenkaan. Tää on parempi taktiikka. Ei kuulu panokset. Täytyy löytää panoksia, ammukset loppuvat. On tää kyllä aika pieni kaupunki. Holy shit! Sori, sä oot siellä aina toisella puolella. Eikö näemme, siinä on kyllä tommonen rako, mutta en huomannut sitä. Voi ei, poliisit ovat tulossa ilmeisesti. Sori, dude. Mitä sä kuolit tohon? Tosi. Okei. Pysähdy. Jahas. Niitä tuli kyllä näemme aika paljon. Mutta teiltä saa ainakin panoksia, eikö saakki? Ei, kuka sinne tampuu vielä? Sitten teiltä saa vähän panoksia, mutta ei nyt kauhean paljon näemme. Sitten teillä on aseita. Mitä hemmettiä, missä se ovi jo? Teiltä sinne pääsitte. Siellä. Aulikko. Damn! Only my weapon understands me. Toi oli hyvin sanottu. Jumalauta, mitä toi puhuu. Oh my god. Holy shit! This is not fair at all! No?
I hope you are having fun. Ei siellä ollutkaan ketään, mitä helvettiä. Mitä se tähtää? Bitch! Die! I'm gonna help you. Oh, fuck. What the? Fucker! Yes, you are. Quiet. Ammuksia, kiitos. Tuhulaan. What the fuck? This is not fun. Onneksi noin räjähdykset menee tästä ovella. No, mä käytän haulikkoa mieluummin. Koska tota, mä oon lähitaistelua nytten. Fuck. Bitch! Te kestät monta potkua. Koita nyt kuolla silti. Katsotaan kuinka kauan kestää. Mä oon aika kestäviä muutenkin, kyllä, että ei tarvitse kuolla ollenkaan siitä. Mitä vittua? No kyllä se kuoli. Kyllä oli hemmetin kestävä. No saa tästäkin tappoja, niin ei haittaa oikeastaan. Tää on joku pieni kylä ilmeisesti. Tai kaupunki, en mä tiedä kumpi tää on. Tuli sitten niitä poliiseja lisää vaan. Eikö se oli vitsi? Oh fuck. Fuck. Oh shit, what the fuck? Ei noin saa tehdä. Joku kuoli. Mä en tappanut sitä. Mut saisin vaan, mä tapoin, mä olen nyt tappomaan. Oh fuck. Ilmeisesti se kuoli jo. Ei mennyt ihan putkeen. Oh fuck! En mä ollut kuolla vielä. Mä tarvin energiaa. Damn, vahingoitiks mä noin paljon itseäni? Telotonta jäbä. Se kuoli jo. Tarvin ihmisiä nytte. Mä täytyy telottaa joku. Damn. Oh fuck. Mä sain paljon enemmän damagea mitä mä luulinka. Niin kaikki ihmiset on kadonnut. Tuossa. Sai täydet energiat tosta. Vai onko se hardilla sit sillä, että ne on pahempi ne on viholliset vai saa vähemmän healthia? Yhdeksän jäljellä. Elikäs. Tossakin nolla panosta pitäis ladata. Väärä asia, mutta piti pistooli ottaa ja se piti ladata. Eikä haulikkoa. Ja se kaikki ihmiset nyt on. Siellä on ainakin yksi.
No, otapaan täältä talosta kaikki. Hello! Minne sä menet? Seis! Mä tarvitsen sua. Mihin sä menit? Oh god. What? Ja sinun ovi. Damn. Siellä on jossain... Fuck! Mihin te luulette menevänne? Ammunpas! Mä lupaan kysyä. Tuo ei oo kuollut vielä. Oh, tarvitaan vielä 3. Ai saatana, mikä potku. Varmaan sattu. Ei satu enää. On naiset. Onks toi nainen? Mä ajattelin, kun niin heikko oli, kun kuoli tohon. No. Mikä asettus oli? Tehtävä suoritettu. No tää nainen ei kuollu heti. Siinä sulle armoa. Mikä tehtävä oli? Steal the armored sweater. Fine. Now down the railway. Something's telling me at the next station there's a nice bloodbath. I mean, there will be. Wow. Tää oli varmaan tässä tämä leveli sitten. Näemmä. On se vähän pidempi. Tai no, mulla on kuullut aikaa siihen, kun mä tapoin tyyppejä siellä junassa kyllä siinä edellisessä videossa. Mut oli täysin pidempi, kun sen olisi päässyt melkein niinku juoksemaan läpi se junajutu. Kun juoksee vaan loppuun. Okei. Eli kiitos kun katsoitte, tämä video oli tässä. Ensi kertaan. Morjesta.